Tässä ihan lähitallilla on ratsastusleiri. Käynpä kysymässä äitiltä, että pääsisinkö sinne. Äiti! Äiti, no? Tässä ihan lähitallilla on ratsastusleiri, joka kestää viikon. Pääseks mä sinne? No, paljonko se maksaa? No se maksaisi 200. Ei meillä ole varaa. No mä kerään ne rahat vaikka sitten itse. No kerää. Hyvä. No sit mä alankin kerätä sitä rahaa ja etsiä työpaikkoja. Heippa. Heippa. 3 kuukauden kuluttua. Nyt mä oon saanut kerättyä ne rahat kasaan. Enää pitäisi vaan ilmoittautua, mutta kun mulla ei ole mitään mitä ilmoittautua. Äitin pitää ilmoittaa mut sinne, koska mä oon alaikäinen. No, se on keittiössä, pitääpä mennä sinne. Äiti. Mitä? Et mä oon nyt saanut kerättyä ne rahat. Niin voit sä ilmoittaa mut sinne, koska mä oon alaikäinen. No, joo, mä voin itse ilmoittaa itteeni sinne. Joo, mä käyn vaan hakea täppärin ylhäällä. Yes. Noin. Ja sit noin. Nyt mä oon ilmoittanut sut. Yes. Onko se tässä ihan lähiviikkoina? Joo, sen ensi viikolla. Okei. Viikon kuluttua. Oletko muistanut pakata tänään? Mä vien sun tallille. En. Odota hetki. Ei kestä kauaa. Joo. No mitä sitä pakkais? Ainakin mun makupussin. Noin. Ja sitten mä tarviin tyynyn. Mitäköhän sitten? No en mä voi lähteä nyt ilman mun rakasta poniaa. Noin. Sitten jotain ehkä lukemista. Tuossa on mun karttakirja, oikein kiinnostava. Noin. Ja sinne meni. Nyt pitää enää laittaa vain toi matkalaukku kiinni. Noin. Nyt on laitettu matkalaukku kiinni ja enää valmiina lähtöön. Sano huudella. Äiti, mä oon jo valmis. Okei, no mä vien jo matkalaukun autoon. Kiviäköhän mä tänne pakkasin? No en mä kiviä pakkasin. Ei missä sä oot, mä kohta jo Mä oon vielä. vessassa. Juu, mä menen. Pistetään tänne lava-autoon. Noin. Ja se on valmis. Äiti, mä menen ja istun autoon. Tullaan. Juu. Ovi, pysy nyt auki. Noin. Mutta muista, sun pitää maksaa se sitten itse. Juu, mä muistan kyllä. Mene. Ovikin. Noniin. Ja sit lähetään. Kauanko meiltä on sinne tallelle? Noin puoli tuntia. Ollaanko jo perillä? Sun matkalaukkusta taisi lentää. No, poimitaan se matkalta. Juomassa sen mä en nyt jaksa. Okei. Mä tuon kohta. Tässä. Joo.
Ai, mitä se... No, ei sitten. Se jäi tähän syömään jotain. Sillä on vähän huoneruokailupaikka keskellä autotietä. No niin, lähdetään. Joo. Ihan kohta ollaan perillä. Joo. Joo. No niin, siinä. Talli näkyy ja vauhtia! Joo, mutta ei tässä ylinopeutta pysty ajamaan. Onhan täällä hevosia, kai sen sinä tiedät. No joo. Missäköhän parkkipaikka? Ehkä tuolla, kun tuolla on tällainen autokatos. Niin. Ajetaanpas nyt sinne. Varo pupuja! Siis herra kestas. Täällä on paljon eläimiä. No niin. Semmosta sitten. Sitten ulos autosta. Joo. Olipa pitkä automatka. Oravat ja kaikki tiellä ja puputkin. Missäkään se... Ofi, sori. Missäköhän se leirin pitäjä on? Se on varmaan toi sinitakkinen tuolla. Joo, käyn kysymässä. No voi nättää! No jää sä sinne, mä käyn kysymässä. Ei, kun minä tulen mukaan. Koska minä ilmoitan, että sinä maksat. Tule nyt! Juu. Otatko sä tuon? No sen kerkeä ottaa. Ai hei, oletteko te ne, jotka tulee tälle leirille? Mä oon siis tosiaan tallin omistaja, jos tulitte sitä kysymään. Joo, tulin myös sanomaan, että mun tyttärini maksaa tämän... Oliko se nyt käteisellä? Joo. Käteisellä. Tosiaan mä vaan ilmoitin sen tänne. Juu, selvää. Että juu. Tänään ei tuu vielä kaikki, mutta sunnuntaina on varsinaisalkamispäivä, että saatte ainakin tutustua leirikämppään. Onks täällä sellainen? Mä menen jo! Kuule, sinne ei vielä saa mennä. Okei. No voi hei. Koska siellä on valmistelut kesken. Okei, no mulla olisi laukkia ja se pitäisi viedä sinne. Kaikilla muillakin on laukku, mutta sä voit kantaa sitä tai jotain. Voi räkää. Juu. No joo, mut heippa äiti. Heippa. Ota mä tuun hakee sen laukun. No miksi sä sen tänne heitit? No niin, siksi, koska sinä... No en heitin. On lyhyempi matka sitten hakea. No joo, mut heippa. Heippa. Varoitus, mä nyt peruuta. Joo, mut varo niitä pupuja. Joo. Ei ollut lähellekään, että vei sitä ajan päältä. Joo, mä jätän sen tohon varmaan ton, mikä toi on varmaan kuin maneesi. Tai niin jätän sen siihen eteen. Niin ei oo ihan keskellä pihaa. Joo. Moi, ketä te ootte? Moi. Moi. Mä oon yksi tallin työntekijä. Täällä leirin ajan. Mä oon vaan ihan eläinlääkäri. Täällä vähän tutkistelen paikkoja. Hiljaa, Lily! Se on sitten vähän ärhäkkä. Ei oo mitään. Lily, tuotko nyt pois? Siinäpä vasta upea koira. Joo, se on Saksan paimen koira. Meinasin sanoa Saksan paimen ratsun, sori. Että semmoista. Se on täällä vähän päivittäin tämmönen räksyttäjä. No joo, kyllä mä oon tottunut siihen, kun meillä on kotona kans koira. Ai ihana. Saara! No mitä?
Voisitko sä esitellä tälle tyypille tätä meidän tallia? Juu, moi, mä oon siis Saara. Niin, mä oon siis tosiaan leiriläinen myös, mutta mä esittelen sulle tätä tallia, kuten toi käsikin. Niin, joo, sä voit mennä nyt kiertelemään Saaran kanssa tätä tallia. Et joo. Okei. No tuu. Tullaan. Aloitetaan vaikka varustehuoneesta. Okei. Odota mua! Eli tässä on siis varustehuone. Okei. Tosiaan täällä niinku tälleen näin. Tässä on tosiaan tämmönen tavarajuttu. Sitten tässä on heinää ja sitten tuolla hetki. Tuolla on vain joku tommonen viltti. Sitten tossa on näitten ruokakuppia. Täällä on vähän harjapakkeja ja tämmösiä. Tässä on niinku tämmösiä. Okei. Tuolla on lisää harjapakkeja ja tuolla on loimia ja bla bla bla, satuleita ja switchiä, mutta juu, mennään tässä nyt. Sitten tässä on tälleen näin korsinat. Tossa on Amu ja sen varsa. Okei. Sitten täällä ei ole vielä keksitty nimeä. Se on uusi kouluhevonen. Tosiaan joo. Okei. Se on semmonen. Täällä päin on meidän maneesi. Tai niitten maneesi. Tämmönen aika tilava. Sitten jatketaanpas tänne päin. Joo, tänne päin. Moi. Moi. Täällä sitten on meidän toinen tallimme. Okei. Täällä on siis tosiaan tämmönen Nike, hevonen. Oliko se nyt Nike? En muista. Tässä on Akseli, Fasu, sitten tässä on Sissi ja Bongo ja tämmönen. Täällä on Camilla ja sen varsa. Täällä on Milja sen varsa. Okei. Joo, näillä varsilla ei ole nimeä. Moi, kuka sä oot? No mä oon ton Saaran identtinen kaksonen. Okei. Niin mikä sun nimi on? Siiri. No mun nimi on Sonja. Joo, kyllä mä tiedän. Joo, mäkin on leiriläinen siis. Okei. No niin, jatketaanpas kierrosta. Ai, kun sepä ja pupuja! Joo, tuossa on Hemuli ja tuolla toisella ei ole nimeä. Ja Nekku. toi on Nekku. No niin, jatketaan. Täällä on sitten hevosia. Tuossa on Lara, sen varsa, Näksi, Donna, Kristo, Varjo, Flame ja Florida. Sitten, älä ota musta mallia, kun mä vaippailen näitä. Täällä on tämmönen talli. Nää ovet on vähän kaatunut, tää on vähän tämmönen huone, mutta tännekin voi laittaa hevosia. Juu, varmaan tää korjaa. Joo, tätä on nyt korjauksessa, mutta tämmönen tää on. Eli tässä Näytä mulle se leirikämpän. Joo, mä voin ottaa sen vaikka sitten, kun me mennään sinne. Mä en itekään tiedä, minkälainen se on. Mutta tämmönen tää talli oli. Okei.